My dad's making it hurt. Se on keskiviikko aamu ennen koulua. Men tekee porraskonetta. No niin, se PK oli siinä. Se on tehty, se on takana. PK, porraskone, arvinen. Illalla PK, 60 minuuttia. Ja treeni. Nyt välis kouluun ja sit takas tänne toiseen kotiin. Kello on latauksessa, mutta kello on tyyli 9 aamusta asti liikkeessä. Treenit kulki yllättävän hyvin. Mulla oli jalkapäivä tänään. Ja yleensä mä säästän jalkapäivän silleen, tai säästän, siirrän sitä myöhemmäksi, koska se on kaikista raskain, tai musta tuntuu siltä. Mutta tänään mä tein sen viikon ekana ja tuntui, että se meni oikeasti tosi hyvin. Ja en mä tiedä, siis kun mä menin treenaamaan, niin pukkarissa multa pääsi itku. Mut sit mä puhuin mun siskon kanssa 40 minuuttia puhelimessa. Ja sit jotenkin vaan, en mä tiedä, kun sai tavallaan purettua niitä omia ajatuksia ja fiiliksiä, niin en mä tiedä, auttako se sitten. Tietysti mulla oli kans Monsteri, mikä teki tosi hyvää, sai vähän ekstra energiaa, niin treeni meni tosi hyvin. Mulla on vielä siis iltaruoka ja iltapala, niin mä saan syödä ne nyt samaan aikaan, mikä on tosi ihanaa ja tekee hyvää. Tänään oli tosi hyvä päivä ja meni hienosti ja sain tehtyä kaiken mitä piti ja hyvällä fiiliksellä. Huomenna mä aloitan mun päivän sillä, että mä lähetän valmentajalle kuntokuvat, tai siis kuntovideon ja sitten niin kuin painon, eli tämmönen peruskuntorapsa, kun se kysyi sitä tänään, koska mulla oli tankkauspäivä, niin katsotaan, että miten kroppa ja kunto on reagoinut siihen tankkauspäivään. Niin joo, en ole vaalla käynyt vielä tällä viikolla tankkauksen, viime sunnuntain tankkauksen jälkeen, niin huomenna sitten kuntotsekki. Nämä on niitä päiviä, mitkä on tosi tärkeitä. Auttaa jaksamaan ja en mä tiedä. Nämä päivät on vaan jotain niin siistiä. Ja se jotenkin, että se oma fokus ja itsevarmuus siihen tekemiseen ja en mä tiedä, hyvä fiilis, niin se on kaikki kaikessa. Mutta nyt ennen kuin noi porkkanat palaa, niin mä heitän nää parsakaalit tonne airfryeriin ja näköjään lattialle. Ja sit mä syön. Ja sit mä syön. Ja mä siltapalan. Video! Semmosta. No niin, tässä on mun iltaruoka. Siinä on airfryettui parsakaalia, porkkanaa ja sit siinä on tommost
jauhelihakastiketta ja toi on kanan jauhelihasta. Ja se on oikeesti tosi hyvää. Sokeritont mehukatti, proteiinimousse, tämmönen näin. Ja sitten suklaapuuro. Niin tän kaiken mä syön nyt ja mä pistän tän tänne suklaapuuroon, koska tää on ollut jäässä ja tää on kuumaa, niin se sulaa sinne ihanasti. Nyt syömään. Mä istun täällä mun laatikossa. Ylläri. Nyt sarja päälle ja syömään. Sitten untemaille. Hyvää huomenta. Nyt on uusi päivä. Tänään on torstai. Ja heräsin just 1,5 tuntia, 45 minuuttia ennen mun herätystä. Mutta mä kerkesin suoristaa mun hiukset. Nyt seuraavaksi mä otan kuntovideon ja katon painon ja lähetän ne valmentajalle. Mut nyt mä otan mun bikinit laatikosta, pistän ne päälle ja kuntovideo. Tästä tulee hyvä päivä, vaikka vähän väsittää. No niin, kuntotsekki on nyt tehty. Katsotaan, mitä se vastaa. Ja tässä on nämä mun kisabiksuut, jos ette ole aiemmin nähnyt. Rakastan näitä. Aina kun mä puen nämä päälle, niin musta tuntuu, että... En mä tiedä. Tuntuu vaan oikealta. Tää on ollut niin pitkään semmonen asia, mitä mä haluan tehdä. Päästä sinne fitnesslavoille. Ja nyt se tavoite on jo tosi lähellä. Niin. Siisti. Mut nyt mä menen syömään aamupalaa, koska mulla on nälkä. Mä en oo ihan hirveesti tänään kuvannut. Tää päivä on ollut tunteita täynnä. Suurimman osan ajasta olen itkenyt. Mä lähetin tänään aamulla ne kuntovideot valmentajalle. Ja sitten me otettiin puhelu valmentajan kanssa. Ja puhuttiin siitä just, että kunto ei oo edennyt, ei oo liikkunut junnaa paikallaan. Mikä tietysti tarkoittaa sitä, että ollaan jäljessä aikataulusta. Ja totta kai mulla tulee ensimmäinen paniikki se, että no pääseekö mä sinne kisalavalle. Ja että onko mä tehnyt 4 kuukautta, yli 4 kuukautta kovaa duunia turhaan. Totta kai eihän se ole turhaan ikinä. Mutta siinä vaiheessa, kun sä oot päättänyt sen tietyn tavoitteen ja sä oot tehnyt joka päivä sen eteen älyttömästi töitä, ja sit yhtäkkiä voi ollakin keissi, että sä et pääse siihen. Oon itkenyt tänään tosi paljon sen takia ja stressannut. Mutta otettiin nyt illalla vielä uudestaan puhelu valmentajan kanssa. Ja me päätettiin, että pistetään tämmönen loppuvauhditus tähän kisapreppiin ja kokeillaan ketoosia. Niin huomenna starttaa uusi ruokavalio. Ja ketoosi on mulle tosi, tai miten sanotaan, ketoosi. On tosi vieras, niin en tiedä vielä mitä kaikkea se sisältää, mutta kuulemma pääenergia lähteenä on rasva. Ja tällä hetkellä haluu just kokeilla kaikki mahdolliset keinot, koska se tavoite on itselle niin tärkeä. Ja tässä on enää alle 2 kuukautta. Niin katsotaan, miten tää lähtee. Pääsette nyt myös seuraamaan sitä, että miten tää ketoosihomma lähtee kulkee. Ja toivotaan, että se lähtee kulkee hyvin. Nyt mä menen tekemään mun iltapuuron. Se tulee olemaan nyt hetkeen viimeinen iltapuuro, niin mä nautin siitä. Ihme, että mulla on vielä nämä ripset täällä kiinni, koska mä oon itkenyt niin paljon ja mulla on ollut silmät ihan turvaksissa. Salikin
meni tänään silleen, että siis mä vaan istun siellä lattialla ja itkin. Mut se on myös osa tätä lajia. Tää on niin sellaista pään sisäistä ja henkistä peliä. Mutta nyt mulla tuli taas se taistelutahto. Se mun periksiantamattomuus esille. Ja mun on hyvä fiilis tästä ja hitto, periksi ei anneta. Mä päätin, että mä lähden mun äidille nyt hetkeksi asumaan. Ja tosiaan tänään alkaa se ketosidietti. Ja tästä tulee varmasti aika rankka rupeama. Rankempi vielä, mitä tää on ollut. Niin mä päätin, että mä en halua tavallaan myöskään purkaa kaikkea mun poikaystävään. Mä menen nyt mun äidille. Siellä mulla on kokonaan oma huone. Ja siellä on spak, joka piristää ihan hirveesti. Niin mä menen sinne. Ja karsin ihan kaiken muun nyt pois. Tietysti no koulu ja työt on pakko. Mut nekin silleen rennolla otteella. Mä fokusoin nyt ihan kaiken tähän. Koska eilen, kun mulle sanottiin, että mä en ehkä pääsi sinne lavalle, niin mulla iski semmonen paniikki. Tietysti kun tekee ihan täysin joka päivä, niin sit miettii, että mitä voi tehdä enemmän. Tietysti nyt on hyvä, kun alkaa tää ketodietti. Katsotaan, jos se lähtee toimii. Ja nyt vaan. Nyt mä lähden äidille ja fokusoin kaiken tähän. Siinä on nyt kaikki kamat, iso Ikean säkki ja sitten treenikassi. Nyt menoks. No niin, se treeni oli siinä. Treeni meni tosi hyvällä fiiliksellä. Jotenkin, en mä tiedä, saman tien kun mä astuin niin kuin kotolta ulos, tai äidiltä ulos, lähin salille, mä laitoin mun lemppari semmosen listan Spotifysta päälle, kuuntelin sitä. En mä tiedä, mulla vaan tuli niin semmonen kokonaisvaltainen voimaantuminen tässä nyt. Ja tää treeni meni ihan tosi hyvin. Ihan tosi, tosi, tosi hyvin. Mulla ei ollut näin hyvää treeniä niin pitkä aikaa. Tosi hyvä fiilis. Tosi, tosi hyvä fiilis. Koska tää on ollut tämmöstä mindgamea nyt viime viikot. Pelkästään sitä, että tyyli vaan itkettää. Ja tuntuu siltä, että ei mistään tule mitään. Mut nyt tuntuu siltä, että nyt lähtee rullaa. Mulla on hyvä fiilis, hyvä luotto tähän ketojuttuun. Kyllä mä sinne lavalle meen, Samperi. Ja boom. Ketoburgeri. Joo, kyllä tää kannattaa haatukalle ja veitsellä. Mut se näyttää burgerilta. Kaksi kuukautta menee tällä oikein kivasti. Okei, mä tulin just töihin. Kyyneleet virtaa. Tänään on tosiaan toka päivä tätä ketodiettiä. Ja hiilarit alkaa pikkuhiljaa loppuun krapasta. Ja totta kai hiilareitakin tulee, niitä tulee tosi vähän. Ja viime yö oli tosi vaikea. Mä en meinannut saada unta ollenkaan. Ja sit kun mä sain, niin se uni oli tosi semmoista kevyttä. Niin mä oon tosi väsynyt tietysti. Ja sitten aamupalan jälkeen mä söin siis 2 kananmunaa ja juustoa ja tomaatteja. Niin mun tuli tosi huono olo. Ja mä siis sillä lailla huono olo, että mua niinku oksettaa ihan siis näin.
Ja kun sitä ei tiedä, että onko se tästä ketodietistä vai mistä, mulla oli hetki sitten semmoinen vaihe, että mulla oli vatsa tosi kipeä ja mulla on jatkuvasti huono olo ja mä oksentelin. Ja se oli niin kuin about kuukausi sitten. Ja silloin jo mietittiin, että pystytäänkö jatkaa kisadiettiä. Ja nyt mulla on taas se sama olo. Ja tietysti mulla on omat epäilykset. Olen käynyt siis myös lääkärissä ja ne niin kuin, myös tutki asiaa. Mutta mä lopetin hetki sitten e-pillerit. Ja kun mun ensimmäiset omat menkat niin kuin tuli, niin vähän ennen sitä mulla alkoi tää jännä oireilu. Ja sit niitten menkojen jälkeen se loppui. Ja nyt se jatkuu taas. Kyllä se siitä. Nyt hetkeksi ruoka mikroon. Sit mä syön sen. Katon hetken sarjaa ja sit mulla jatkuu vielä työt hetken aikaa. Ja aamu oli tosiaan tosi hankala, mut sitten se vointi helpotti. Ei ollut enää niin huono olo, mieli parantui. Kiva nyt syödä ja sit jatkaa vielä hetki töitä, kohta mä pääsen kotiin. Näit on kyllä ikävä. Nää on ihan sikahyviä. Ja Kinderit. Tuplatohi Twixit. Smashit. Pätkikset. Täällä on ihan törkeästi kaikkea hyvää. Mut vielä 8 viikkoa ja sit saa tämmöstä. Vielä 8 viikkoa. No niin, tänään on keskiviikko ja siis ei mulla ole muuta sanottavaa kuin että keto toimii. Mä oon niin iloinen, mun kunto on lähtenyt nyt ihan kunnolla eteenpäin, ottanut tosi isoja niin kuin harppauksia tässä ja mulla on tosi hyvä fiilis. Kiitollinen siitä, että keksittiin vielä tää, kiitollinen siitä, että mä en luovuttanut, koska nyt tää alkaa toimimaan ja se tuntuu tosi hyvältä. Siis se, että mä olin jo yhdessä vaiheessa menettämässä toivoa siitä, että mä menen kisaamaan, niin nyt tää, että kunto lähteekin ihan tosi hyvin liikkeelle ja ei ole mitään hätää, vaan mä pääsen kisakuntoon. Fingers crossed. Ainakin tietysti ei ikin tiedä, mitä tulee, mutta nyt näyttää tosi tosi hyvältä ja tosi hyvä fiilis. Ja happy. Ja iloinen, etten luovuttama. Tänään on myös siisti päivä, nimittäin no nyt on kuntovideot ja painot otettu ja sitten mä menen kouluun, mutta sitten mä menen ensimmäistä kertaa ikinä vieraaksi podcastiin. Villit Wellness Mimmit podcastiin. Ja totta kai mä oon ite niin kun on kokemusta podcastin pitämisestä, hostaamisesta, niin on niin kun podcastista myös kokemusta. Mutta siistii päästä vieraaksi jonkun toisen podcastiin ja nimenomaan kertoo ensimmäisestä kisakaudesta. No niin, täällä ollaan. Let's äänitetään. Kyllä. Eiks niin? Eikö vaan kuulokkeet korvilla ja rek-nappula päälle? Yes, let's go. No niin, mä pääsin just salille. Mulla oli ne podcast-äänitykset siellä Sanomatalolla ja meni ihan hyvin. Kerroin aika rehellisesti
fiiliksistä ja koko kisadietistä, kisakaudesta, odotuksista, hyvistä, huonoista hetkistä. Joo, tulin sieltä suoraan tänne salille, omalle salille, kotisalille, Fitness Villagelle. Ostin joulunokon vielä tossa automaatista. Tää on ihan mun lemppari. Sitten mulla on tätä kivennäisvettä. Ja nyt mä syön tässä välissä. Hyvä. Mä lähdin just tuolta Fit-tammistosta. Mulla oli valmentajan kanssa treenit ja meni tosi hyvin. Mua jotenkin jostain syystä jännitti, koska mä en ole pitkä aikaa käynyt mun valmentajan kanssa treenaamassa. Niin jännitti just se, koska tsekataan aina kuntoa. Ja kun tässä on niinku ollut just sitä, että et ei tiedä pääseekö niin hyvää kuntoon ja että se paino on vähän junnannut paikallaan ja kunto on junnannut paikallaan. Mutta nää meni niin hyvin, nää treenit. Tanja oli tosi tyytyväinen, sanoi, että tulee hyvä paketti. Niin tuntuu, kun kivi olisi vieritetty mun sydämeltä. Tää toimii, tää dietti. Ja nyt mä vaan jatkan samaa mallia ja rennolla otteella ja tosi hyvä fiilis, oikeesti tosi hyvä fiilis ja meillä oli tosi hyvät keskustelut niin kuin kaikesta aina, Tanja saa aina sanoa oikeat sanat, niin nyt on semmonen tosi hyvä fiilis jatkaa ja motivoitunut ja rauhallinen ja rento. Olla eilen vikapäivä, kun mä tein tätä vlogia, mut sitten mä innostuin ja tänään on seuraava päivä ja mä teen vieläkin tätä vlogia. Mä tulin siis eilen kotiin ja meillä oli saunavuoro illalla. Tänään mä menen treenaamaan, mä näen mun ystävää Lottaa ja sitten mä mennään hohtogolfaa. Ja siis mä kävin jo baalla ja tsekkailin kuntoa ja kaikkea ja siis kunto etenee. Nyt menee tosi hyvin ja jotenkin niin motivoitunut fiilis eilisestä treenistä, kun meillä oli valmentajan kanssa treeni. Niin se, kun näkee valmentajan silmissä sen, Tanjan silmissä sen, että oikeasti tästä voi tulla tosi hyvä. Niin se antaa kyllä semmoista motivaatioa siihen jaksamiseen. Ja sit mä ajattelin sellaista, että koska mä oon nyt tykännyt lukea viime aikoina iltaisin, koska se auttaa nukahtamisessa ja rentoutumisessa ja silleen, ettei nyt pää käy koko ajan, koska musta tuntuu, että mun raksuttaa pää ihan koko ajan. Niin mä ajattelin, että mä kävisin kierrätyskeskuksessa kattoo, jos niillä olisi
jotain kirjoja. Mun oli pakko tulla tähän kukkariin takas nopeasti settien välissä, kun hakee paremmat kuulokkeet. We're going with this. Tarviin mun kuplan, missä mä voin treenailla omassa kuplassa. Saa semmosen boostin, fiiliksen. Niin, nyt on nää. Nyt jatkaa. No niin, mä pääsin nyt kotiin. Salilla sattui olemaan toinenkin fitness-tytsy. Ja me tehtiin yhdessä poseja. Se on jotenkin aina kiva silleen, että lajin parissa on tosi samanlaisia ihmisiä. Tai tosi samanhenkisiä ihmisiä. Ja ymmärtää, mitä sä teet. Ja mitä sä niin kun, mitä tää on. Niin aina löytyy sit paljon juteltavaa. Mut nyt mulla on tosi kova kiire. Mun pitää laittaa ruoka laatikkoon ja vähän freesaantua, käydä suihkussa. Ja sitten mä lähden näkemään mun kaveri Lotta. Mä tulin just kotiin, me oltiin deiteillä hohtokolfaamassa ja sit me käytiin hakemaan mulle se Harry Potteri. Niin nyt mulla on se eka ja aloin lukea sitä aina iltasin. Jos et tiennyt, niin mä oon aika kova Harry Potter-fani, niin haluan nyt lukea ne. Koska mä en ole lukenut ikinä, mä oon vaan nähnyt ne leffat, niin nyt mä luen ne läpi. Kiitos, että olit mun mukana tän viikon. Oli ihan superkivaa päivitellä tänne ja jakaa mun arkea ja elämää ja varsinkin nyt tätä fitnesspreppiä. Ja mua voi seurata Instagramissa nimellä Kiia Viimala.
Sitten mut löytää myös TikTokista nimellä Kiia Viimala. Ja jos podcast kiinnostaa, niin päiväkirjapodcast ja sporttilife-podcast. Niin semmoset on myös. Mutta Instagramissa olen ehkä aktiivisin, niin kannattaa sinne ainakin, tai kannattaa se tsekata. Mut joo, kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon. Se merkitsee mulle tosi paljon. Ja pitäkää huolta itsestänne ja läheisistänne. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Tai Instagramissa. Joo.